Siivikon sisu tässä, terve. Tällä videolla asennan ja otan älypuhelimeen ladattavalla Sellu-sovelluksella käyttöön tämmöisen Sellu 2 PM Plus etäohjattavan älyreleen. Tämä on jatkoa videolle, missä asensin kaksi kappaletta tämmöisiä Sellu 1 Plus älyreleitä tuohon traktorikatokselle. Toisella ohjaan traktorin lämmityspistorasiaa ja toisella valaistusta. Nämä on hyvin näppärän mallisia nämä releet, jälkiasennuksenakin tehdä. Eli tämän voi asentaa jako- tai kojerasiaan. Näitä on myöskin sitten ryhmäkeskukseen asennettavia malleja, mutta se voi vaatia sitten esimerkiksi johdotuksien muuttamista tai uusimista. Nämä on siitä hyvän malliset releet, että tämä voi panna siihen jakorasiaan, missä mahdollisesti on sitten kaikki tarvittavat piuhat jo olemassa. Sen kun vaan sitten kytkee tämän releen toimintaan ja ottaa tuon sovelluksen käyttöön. Ja jos se nyt sattuu sitten entuudestaan olemaan käytössä, niin siinä ei ole sitten muuta kuin lisätä aina nämä kyseiset releet sinne paikan päälle sovellukseen. Ja tämä nimenomainen malli on siitä kätevä ja hyvä. Tälle luvataan maksimivirta 16 ampeeria. Eli useimmiten esimerkiksi nuo ulkopistorasiat on 16 ampeerin ryhmässä, eli ne on 16 ampeerin sulakkeen takana. Tämän voi suoraan lisätä semmoiseen ryhmään ilman mitään toimenpiteitä. 16 ampeeria en laittaisi tämän kautta virtaa menemään, mutta nimenomaan tuo kytkettävyys on semmoinen asia, mikä tässä on sitten ihan kätevä juttu. Tällähän voi sitten myöskin ohjata vaikka kontaktoria, jonka kautta voi sitten vähän järeämpiä virtoja laittaa kulkemaan. Tämä nimenomainen rele on yksikanavainen, eli tällä voi ohjata jotakin yhtä tiettyä juttua. Ja jos tällä valaistusta ohjaa, niin tässä on myöskin tuota kytkentä tuolle ykköskytkimelle, painikkeelle. Se toimii siinä varalta, jos sattuu, että tuo wifi ei jostakin syystä pelaa, niin sen voi sitten sillä käsikytkimellä laittaa vaikka valot päälle. Ja nämähän toimii sitten tosiaan hyvin mukavasti joko ajastettuna tai sitten ihan omilla painikkeilla täältä älypuhelimen sovelluksesta. Sellu ykköstä koskien tuli kommentteihin ihan semmoisia kivoja vinkkejä. Yksi hyvä juttu kannattaa huomioida, jos tämän laittaa ohjaamaan auton tai traktorin lämmityspistorasiaa, niin siinä tapauksessa olisi hyvä olla sitten vielä tuo tehoa mittaava malli. Eli siitä näkee sitten sovelluksessa katsoa, että lähteekö siellä kuorma päälle, onko siellä kuormaa. Onko käynyt niin, että on johto jäänyt laittamatta paikalleen tai sattuu vaikka, että on tuo lämmitysvastus simahtanut. Silloinhan se ei ota kuormaa ja se näkyy siitä sovelluksesta. Ihan pienellä lisäsatsauksella saa sitten semmoisen tehon mittausmallin, eli tämän PM, Power Metering -mallin. Tämä nyt on sitten kyseisellä ominaisuudella varustettu. Tosin tässä tapauksessa nyt en tätä kyllä tarvitseisi, koska tämä tulee valaistusta ohjaamaan tuohon liiterille. Mulla on siinä kaksi valaisinta, joita tällä aion ohjata ja sen nyt sitten näkee, toimiiko se vai eikö se toimi. Eli siinä mielessä. Mutta katsotaan nyt sitten varsin tuokin tehon mittaus, onko sitä mitä iloa sitten valaistusta ohjatessa. Tälle releelle maksimivirta per kanava luvataan 10 ampeeria ja kanavat yhteensä 16 ampeeria. Tämä on kytkennältä ja toiminnaltaan muistuttaa vitoskytkintä, eli sinne tulee yksi vaihe, jotka jaetaan sitten kahteen suuntaan tai kahdelle eri jutulle, jotka voi olla sitten eri aikaan päällä tai yhtä aikaa tai ihan miten vaan. Tässä liiterillä osa valaistuksesta, pihavalaistuksesta on hämäräkytkimen takana ja osa sitten on ihan normaalisti jatkuvalla jännitteellä toimivaa hommaa, eli kahdenlaista kytkentää rinnakkain. Tuossa esimerkiksi on kaksiosainen pistorasi ja tuohon tulee jatkuva jännite, se on autolämmitys roikkaa varten. Tuolle pistorasialle tulee jännite hämäräkytkimen kautta ja
Siihen on sitten liitetty tuo LED-valonauha. Tuolle pihavalolle kans tulee jännite hämäräkytkimeltä. Eli se on ollut sillä tavalla, että kun tuo kytkin on niin kuin päällä asennossa, niin silloin tuo pihavalo toimii aina, kun päivä menee riittävän hämäräksi ja tuo hämäräkytkin laskee jännitettä eteenpäin. Minä nyt muutan tätä systeemiä sitten sillä tavalla, että niin tuo LED-valonauha jää niinkuin hämäräkytkimen piiriin ja sitten erotan tuon pihavalon siitä hämäräkytkimestä pois. Tai oikeastaan tuolle LED-valonauhalle on ajatellut, että sitä voisi sitten ohjata sen releen ajastimella sillä tavalla, että kun se nyt saa sitten syttyä aina sen mukaan, miten hämäräkytkin antaa myöten, eli se pistää sinne jännitettä päälle tuonne LED-valonauhan pistorasialle, mutta sen voisi sitten vaikka yöllä johonkin aikaa sammuttaa ja siinä tilanteessa voisi sitten käyttää tuota releen ajastinta. Että esimerkiksi vaikka yhden tienoilla aamuyöstä se sammuttaisi tuon LED-valonauha ja sitten joskus vaikka 5-6 höyteillä sytyttäisi uudelleen. Tässä jo aloittelin sen verran tätä kytkentää, että tässä nyt tämä pihavalaisin olisi niinkin periaatteessa kytketty valmiiksi ja nyt pitäisi sitten kytkeä tuo LED-valonauhan pistorasia. Eli sinne pitää nyt sitten selvitellä tästä tuo johdin, että mikä vie jännitteen tuonne hämäräkytkimelle. Ja se tulisi niinkin sitten tästä releeltä seuraava tuonne hämäräkytkin ja hämäräkytkimeltä sitten tuonne LED-valonauhan pistorasialle. Tässä ylhäällähän mulla on sitten toinen jakorasia, mitä pitää sitten vähän tutkailla, että mikä menee mihinkin päin. Eli niin tuosta nyt todennäköisesti tulee jatkuva jännite ja yksi lanka menee sitten tuonne autolämmityspistorasialle, yksi tuosta menee yksi lanka tuohon hämäräkytkimelle. Mustaa lankaa tulee takaisin ja tuosta menee sitten mustaa lankaa pitkin tuonne LED-valonauhan pistorasialle ja sitten tuosta menee yksi musta lanka lähtee tuonne takaisin päin ja se menee todennäköisesti sitten tuon pihavalon kytkimelle. Eli pihavalon kytkin saa jännitteen vasta sitten tuon hämäräkytkimen jälkeen. Ja tältä hämäräkytkimiltähän se varmimmiten selviää, että minkä näköinen lanka se tuo tänne jännitteet. Eli ruskia lanka tulee tuohon ja tuo musta lanka lähtee sitten eteenpäin. Eli tämmöistä pientä tutkimusmatkailua tässä nyt joutuu sitten harrastamaan. Ja samaten nuo kytkimet ne piti tuossa kanssa aukasta, että näkee täältä sitten katsella, että minkä näköisellä langalla tulee ja millä lähtee eteenpäin, niin tietää sitten tehdä oikeat johtopäätökset tuossa jakorasialla. Tämäkin pistorasia on hyvä varmistaa vielä, että minkä näköisellä langalla tänne tulee jännitteet, eli tuohon hämäräkytkimen puolelle tulee musta lanka. Ja sitten tuonne jatkuvan jännitteen puolelle tulee ruskia lanka. Se oli siinä. Toivottavasti pysyy. Eli tässä jakorasialla nyt sitten tuolla takana on se hämäräkytkin. Tuossa on valaasin ja tuosta menee autolämmityspistorasialle ja tuolle LED-valonauhalle johdin kaapeli. Tämä mikä ennen toi jatkuvan jännitteen tänne hämäräkytkimellä se pitää nyt muuttaa releohjatuksi. Ja tuosta sitten tuo lanka pitää kytkeä tuon kanssa yhteen, jolla saadaan tuo sitten jatkuva jännite tuonne autolämmityspistorasialle. Tämä jäi nyt joutilaaksi siitä tilanteesta, kun tämä nyt meni ennen kytkimelle, niin se on tuolta toisesta päästä nyt purettu pois. Ja tuo oli sitten semmoinen, joka toi sitten kytkimeltä
kytkimeltä jännittejä vei tuonne valasimelle. Eli tuossa nyt on tuo hämäräkytkin pistorasialle, hämäräkytkimen ohjaamalle pistorasialle menevä lanka. Ja tuo tulee sitten hämäräkytkimeltä ja syöttää jännitettä sitten eteenpäin. Se olisi niin kuin siinä. Tuossa olisi sitten hämäräkytkimelle rele ohjattu jännite. Tuosta laitetaan tulemaan sitten jatkuva jännite tuonne autolämmityspistorasialle. Eli tuo on ikään harmaa vanhalla merkinnällä tuo ykkönen. Ja vai oliko se ruskia? Niin se taisi olla. Ykkönen, kakkonen, kolmonen, ruskia, musta, harmaa. Tuossa pitäisi olla nyt sitten rele-ohjattu jännite tulossa tuolta alemmasta jakorasiasta tuonne valasimelle. Tämä jakorasia pitäisi olla nyt sitten kunnossa. Elikkä tuonne toi ylöspäin lähtevä lanka menee tuonne ylemmälle jakorasille ja sinne oli puhe laittaa tämä musta lanka syöttämään jatkuvaa jännitettä, eli vanhalla merkillä ruskea. Ja sitten vielä pitäisi löytää yksi lanka, eli se on nyt sitten tämä ruskea pitää ottaa pois tuosta jatkuvan jännitteen paketista, jos sieltä suostuu tulemaan. Ja tällä pitäisi sitten syöttää rele-ohjattua jännitettä tuonne valasimelle. Joo, elikkä ei kun tuonne hämäräkytkimelle ja se tämä tuli. Hämäräkytkimelle. Elikkä se pannaan, siihen pitää tehdä pätkäjohdinta. Ja tuostapa noin. Ja tämä alkaa taas mennä niin hämäräksi. Hyvin äkkiä tämä päivä, että tuukka ei näytä paljon mihinkään. Ihan tuommoinen pikkuinen tumppi kannattaa tuohon kuorasta tuota johdinta, minkä liittää sitten tuohon releelle. Ja nämä piti panna nyt sitten. Mä panen tämmöisen välipätkän tuohon joka tapauksessa, vaikka sen voisi liittää suoraankin, että niin jollakin tavalla helpompaa saada nuo johtimet asettumaan tuonne, kun niitä on reilun puoleisesti. Kuvaakohan se tämä minun GoPro millään lailla? Ei ole mitään käsitystä nyt, mihin se näyttää ja mitä se kuvaa. Nyt se pitäisi saa sitten taivuteltua nätisti tänne ja sehän on sitten tähän kakkospaikalle tuossa. Ihan pikkusen pitäisi lyhentää. Siihen niin, ja tuon kakkospaikalle meillä ei tule sitten kytkimelle mitään. Siellä kiristys. Aikamoinen härdelli. Onneksi tullut laitettua iso jakorasia tähän, niin eiköhän ne sinne sovi sitten kaikki. Kaikki niinkin pitää. Voisi nyt oikeastaan kokeilla ennen kuin tämän paketoi sievästi, että
tuliko kaikki nyt sitten niin kuin pitää. Se aina tämmöisessä tilanteessa oikeastaan paras lähteä liikenteeseen sillä tavalla, että aloittaa kaikista helpoimmasta päästä. Nollat ja maadotukset pukkii tuonne ensin pois tieltään ja seuraavaksi sitten jatkuva jännite on helppo nykästä tuohon ja sitten rupeaa miettimään näitä valasimille meneviä ja kytkimille meneviä johtimia. Siitä ne yksi kerrallaan sitten aina selviää ja tulee hoidettua pois päiväjärjestyksestä. Ja nyt siellä ei näy yhtään ylimääräisiä johtimia missä. Eli periaatteessa pitäisi olla nyt kaikki niin kuin pitää. Niin se alkaa jo neljässä sivussa iltapäivä hämärtää, vaikka niin periaatteessa ihan selkiä taivas, ei ole pilvinen keli. Aloitetaan nämäkin tarkistukset tästä helpoimmasta päästä. Rele toimii ainakin tältä kytkimeltä. Sisävalo ei ole releen takana. Katsotaanpa sitten täältä tuo jatkuva jännite. Sopiko auton lämpiämään? Kyllä saa. Tässä määrä kytkinpistorasia. Joo, sinne ei tuu niinku ei pidä tullakaan vielä tähän aikaan. No se on joo, minä sen teippasin tuon silmän, että sinne kyllä periaatteessa pitäisi tulla, mutta se ei ole vielä otettu käyttöön tuo rele, niin silloinhan sinne ei vielä sitten pääse jännite kulkemaan. Katsotaanpa tässä nyt tämä releen käyttöönotto tällä Sellu-sovelluksella. Eli se on jo löytänyt sitten tämän Sellu Plus 2PM releen. Valitaan se tosta noin ja add device. Ja sitten tuossa on tuo kotiverkko. Tuohon pitää olla nyt sitten tämä kotiverkon salasana. Tämä on siinä mielessä ehkä pikkasen hankala tämä sovellus käyttää, että tätä ei saa suomenkieliseksi. Että sitä sinne haeskelee. Finishing up. Oho, no niin. Näyttäisi lupaavalle. Liiterin pihavalaistus. Ja next. No. Noin. Add. Room, lisätään huonekin siihen. Elikkä Room-name, huoneen nimi, liiteri. Liiterin pihavalaistus. Joo, tuli nyt kaksi painiketta sitten. Ihan niin kuin pitää ollakin. Joo, siellä rele naksahti, niin kuuntelin, että ei katso vaan tuo sisävalo syttynyt, mutta sehän meillä oli jo päällä. Eli pihavalo syttyypi siitä niin. Eli 7 wattia näyttää tehoksi tuolle LED-valonauhalle. Nyt mä voin tämän sitten ohjelmoida tämän, tai ajastaa tämän LED-valonauhan sillä tavalla, että tuo hämäräkytkin sen sytyttää iltasella, sitten ajastin johonkin aikaan yöksi sammuttaa sen, kun ehkä taas aamuhämärissä sytyttää uudelleen ja sen jälkeen sitten hämäräkytkin päivän kirkastuttua sammuttaa taas tuon LED-valonauhan. Sitten LED-valonauha päälle ja siitä pois. Pihavalo päälle ja pihavalo pois. Kivasti toimii.